Huomenta kaikki, Riina täällä. Mulla on tämmöisiä kirkkaita metallivärisiä renkaita. Mä en paljoakaan tykkää tämän värisistä renkaista. Mä ajattelin, että mä värjään näitä alkoholimusteilla. Mä laitan nämä tämmöiseen pienen muovipussiin, minkä mä saan kiinni. Nämä alkoholimusteet on Rust, sitten on Latte, Caramel ja Espresso. Mä oon näin tehnyt ennenkin ja mun mielestä näihin ei tarvitse tätä mustetta ihan älyttömän paljon laittaa. Pistetään pussi kiinni ja jos näyttää, että tämä väri ei riitä, voi olla, että mä pistin sitä jopa liikaa, koska sen leviää näin tasaisesti. Eli ei tarvitse laittaa näin paljon kuin mä laitoin. Ja sitten vaan pyöritellään. Ja tällä samanlaisesti mä värjään, jos mulla on esimerkiksi jotain metallikoristeita, minkä väristä mä en kauheasti tykkää, niin mä voin ne pistää tänne. Mä pistin varmaan sitä ruostetta liikaa. Katsotaan, miltä ne näyttää. Niistä tulee tietysti vähän kirjavia, koska siellä on useampaa väriä. Ja osassa varmaan näkyy sitä kirkastakin jossain kohtaa, mutta se ei mua haittaa. Mulla on myös näitä isompia avainrenkaita. Katsotaan, kuinka hyvin se pieni tippa riittää, mikä siellä pohjalla. Nämä saa kuivua tässä nyt. Mä toivon, että Mauno ei saa päähän sen pirrastaa näitä pitkin lattioita. Jatketaan siitä, mihin jäätiin näiden kanssa silloin viimeksi. Näistä tuli hyvä värisiä. Ainoastaan oikeastaan nämä kullanväriset on edelleenkin vähän semmosia, että mä en perusta. Mutta nämä kaikki muut just sellaisia kuin mä toivoin. Ja mä ajattelin, että laitetaan tästä nyt näistä osa käyttöön. Mä käytän Vanitaksen 3D Clear Glossia. Mä tykkään tästä. Mä oon ennen nämä tehnyt niin, että mä olen leikannut ympyrät valmiiksi ja sitten vaan kiinnittänyt nämä renkaat siihen ja täyttänyt, mutta tää on Crafty by Tonin
idea, mistä mä olen tämän alun perin oppinut, niin mun mielestä hän teki sen näin päin, että hän ei leikannut niitä valmiiksi. Mä ajattelin, että kokeillaan sitä tänään. Nämä linnut on Cheryl Francis Art. Tähän voi käyttää ihan mitä koholakkaatelset sattuu olemaan. Ei sen tarvitse olla tämän merkkistä, mutta mun on tätä helpoin käyttää. Mä olen kokeillut muutamaa muutakin. Noi ja nämä, niin nämä on Crafty Pythonin. Noita ilmakuplia ei hirveästi haluaisi, kun sitten se näkyy siinä lopputuloksessa. Toisaalta jos ei ne haittaa, niin silloin väliä. Ja sitten nämä on Mike Deakin Artilta. Mä en muistaakseni näitä, kun mä yksi kerta etin, niin löytänyt enää sieltä hänen digikuvistaan. Mutta vastaavia löytyy, mitäköhän mä sanoisin, ainakin Vibe of Vintage on jotakin vähän tämmöisiä kirjoituskoneen nappulan tyylisiä. Mä näytän kohta, että miltä nämä näyttää, kun nämä on kuivunut. Mä tein päivällä jo muutaman valmiiksi.
Ja sitten kun lopetatte, niin putsakkaa toi suu, niin se ei toivottavasti mene tukkoon. Mä nostan nämä sivuun. Ne saa huomiseen asti kuivua. Tässä on valmiita. Noi ei ole vielä täysin kuivia, noi isot. Täällä on pari tämmöistä, kun mä pistin vaan kuivakukkaseen ja siihen päälle tuon renkaan ja jätin ne kuivumaan. En tiedä millaisiksi ne kuivuu, jää nähtäväksi. Näihin pienempiin mä uskallan jo koskea, mutta noihin isoihin en vielä. Näistä tuli mun mielestä tosi kivoja ja mä tykkään käyttää näitä. Tääkään ei ole vielä kokonaan kuiva ja tuolta näkyy, että nämä on vähän vuotanut, mutta mä saan ne kyllä leikattua sit toisistaan irti. Mä leikkaan sillä, että mä pidän saksia vähän vinossa ja mä pyöritän paperia enkä saksia. Tällä kun mä leikkaan tämän tällä vinosti, niin toi paperi ei näy tuolta alta. Siinä on kaikki vaiheet, mitä tässä tehtiin. Ja näitä on tosi hauska tehdä ja näillä on paljon käyttöä. Tuutte näkemään näitä koristeita mun töissä jatkossakin paljon. Mä en yhtään tiedä, mitä tehdään ensi kerralla. Mulla on se vielä suunnittelematta. Kiitos, kun olit mukana. Moi moi!